Katsoa miten A-ruudussa. Ei sulta. Ei mitään.
Thank you.
Thank you.
päästä. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kato koko ajan sinne käänsä mennä. Mikä ne 7-2? Siis se oli ihan niinku... Joo, mä olin ihan pihalla. Thank you.
Se on pakko hulata. Kyllä ei pari juttu vastaan. Oli vähän samanlainen kuin ekassa, kun kova niitti kuin teille. Bisselle.